Kortanen uintikeskus, meidän viimeisin valmistunut kohde. Meidän osaltani vedeeristyslaatta, laattatyöt oheistöineen, eli pohjatyöt ynnä muut sitten siihen päälle. Tämähän on iso projekti. Mennään tuolla 5-6 tuhannen neliön paikkeilla laatotukset ja muutenkin pohjatöineen kaikkineen, niin tämä oli iso työmäärä tässä. Suomen mittakaavassa niin kuin uimahalleja, uintikeskuksia kun mietitään, niin kyllä tämä ihan Suomen kamarallakin on merkittävä kohde. Olympiastandardeissa olevat altaat, niin mun käsityksen mukaan on erittäin harvinaisia Suomessa. Laattojen määrää laskin varmaan jollekin, kun kysy. Yleensä puhutaan neliöistä meillä, mutta noin 150 000 laattaa. Tämä on 60. uimahallikylpylä tai vastaava laitos. Että kaikki ei ole ainoastaan niin kuin uintikeskuksia. Että siellä on myös palvelutaloja esimerkiksi, jotka on allasosastot, on niin kuin mini-uimahalleja käytännössä. Että siellä on 2 allasta esimerkiksi. Harvemmassa palvelutalossa tämmöistä 50 allasta. Ei minun tietääkseni yhdessäkään.